Huomenta vaan kaikille. Tässä kerrotaan vähän tästä Naarva H60 mobiilista nyt pieniä muutoksia, mitä tässä on tehnyt. Niin tai mikään pieni muutos, kun 15-heppasesta moottorista vaihdettiin 24-heppanen. Siinä oli 10 kuutiosentin pumppu siinä pienemmässä ja nyt tässä on 16 kuutiosentin pumppu. Niin aivan tolkuttoman hyvä on tuo moottori. Nyt on kulutus pienentynyt aivan huomattavasti, polttoaineen kulutus, ja niin se ei tarvi kierroksia siinä kun käytetään konetta, niin aivan pintakaasulla menee tämmöiset puut, ja tietysti painetta saapi nostettua aivan selkeästi enemmän. Siinä on nyt mahdollisuus yli 200 baarin paineet nostaa. Erillinen polttoainesääliö piti laittaa tuommoinen veneen polttoainesääliö. Nyt mä oon 6 säkkiä tehnyt, niin tuolla näkyy polttoaineen kulutus, niin se näyttää vielä täyttä tuo, että ei kyllä monta litraa on mennyt mennessä. Ihan uskomattoman hyvä. Hyvä laite. Nämä puut kyllä mukavan kokoisia tässä, että siinä on varmaan minimikoko joku 50 ja 75 senttiä tuo maksimissaan, niin nuo säkit täyttyy aivan hetkessä. Näistä kyllä tulee mukavasti ja nopeasti sitä puutavaraa. Ja tuo ränni toimii kyllä ihan tosi hyvin, että ei ole minkäännäköistä muodonmuutosta tullut siinä, että vaikka se tuntuu välillä, että aika tiukalla on nuo pellit tuossa, kun sen kulmalla laittaa noin, niin pöllit tunkee peltiä vasten, mutta sillä on vaan pienet koukut tuolla, mitkä pitää peltiä paikallaan. Ja tänne nyt laitoin tommoset pölkyt tonne alle. Kyllähän siihen pitää joku jalka suunnitella. Mä en tiedä, varmaan tällaisia irtopeltejä kannattaa ruveta tekemään sitten lisävarusteena. Et saa sitten säkitettyä. Helpompi kyllä tehdä kuin joku kuljetin tähän. Tietysti hyvä olisi kuljetinkin, ei siinä, mutta aina tulee kustannuksia, jos siihen pitää laittaa kaikkea hilvettä sitten. Ihan toimiva systeemi. Se on taas säkki täynnä. Tuosta käsin nousee silleen lopun, niin täytteen säkki. No ei nouse paineet, ei nouse kun 170 baariin, niin minun pitää tehdä pikku säätöjä siihen.
kannattaa nostaa, kun tuolla onkin niin 24-heppainen moottori, niin siinä on varaa varmaan reilusti yli 200 baariin nostaa paine, niin tuossa saa tuosta klapiventtilin vierestä niin säädetty, niin mä nostan sen jonnekin 200 baariin. On tosi hyvä moottori tämä nyt ja tämä pumppukoko, kun se riittää semmonen puolet kierroksista, että ja ihan riittävän nopea tuo liike. On tuo turha pumppaaminen jääpi pois ja jumppaaminen, kun laitetaan painetta lisää. Vahvistin sylinterinkin paineen voisi nostaa sitten vähän ylemmäs, että se ei lähde liian nopeasti. Tuossa on se vahvistin sylinteri. Kyllä tuo levyhomma niin eihän tuo vielä ole tuosta revennyt minnekään. Eikä näytä siltä, että kyllä se varmaan siinä menestyy. Kunhan se vaan ei kiilannut tuo puu hyvin pahasti tuota peltiä vasten, niin kyllä se ihan toimii. Tää on 1,5 irtokution säkki kuitenkin tuo, niin minä 1 irtokution säkin laitoin tuohon, niin se on ihan pieni tuossa, että kyllä tuonkin saa täyttää, kun se ei ole semmonen korkeamallinen. Otetaan säätöjä välille ja tehdään seuraavassa. Nyt tähän vähän nosturityöskentelyä. Koska vähän on tuo nosturi mulle. Ei ole sellainen tuo 2-vipuohjaus, mikä olisi minun mieleen, että tää on tämmönen köyhän miehen malli. Tuo säkki vaihtaa tuo. No joo, puhistin tuo terään nyt, jotta vähän tutkin, että mitä siellä on kyllä mitään tapahtunut tuolla, mutta ei se näytä. Tuossa on nuo koukut, millä se on irtokoukut, vaan millä tää on niinku tuohon laitettu tuo pelti kiinni, että ei se ole millään pultattu siihen. Ja kyllä nuo näkyy kestävän, tuo ei ole varmaan kuin jotain 3-4 millin laattara ottaa tuossa. Tää voisi paksummasta pellistä tehdä, ettei näitä mitään vahvikkeita tarvis. Tuo on pikkusen on tuo pohjakuprulla, että voisin mä jostain 4-millisestä tämän kaukalon tehdä, eikä tarvisi ehkä näin leveäkään olla.
Ihan toimiva ränni. Tuo nyt joutuu vähän käsin vielä täyttelemään tuota säkkiä, mutta muutama minuutti menee siinä kun nostelet. Ei se tämän kummempaa kuljetinta ehkä kaipaa tää laite. Siinä oli 4 pölkkyä, minkä me taisin puristaa tuohon säkkiin. Tämmöisistä valtavista niin pöllystä niin tullaan kyllä niin äkkiä tuo säkki täytteen. Ihan uskomatonta. Nyt on tuossa tuo yhden iltakuution säkki, niin on se aika pieni. Ei varmaan mahtuukohan nämä 4 pölkkyä tuohon. Kokeillaan.
Niin nyt on 8 säkkiä siinä tuossa on nyt tehty. Puuta tästä kasasta, vähän alakua. Pieniä juttuja, mitä tässä nyt on tullut ilmi, niin tää niinku, nyt nostin painetta tuossa niin tuonne melkein 200 tuossa tuo Longinin koneen, niin kun se on 24 heppanen, niin sillä saa ne paineet säädettyä aika korkealle ja pienillä kierroksillakin se tuotto on riittävä, kun on vähän isompi pumppu, niin polttoainetta ei ole mennyt. Tää oli tankki, mutta melkein täyttähän tuo näyttää vieläkin. Käyntiaika on no tuommoinen määrä tosiaan tuli puuta jo. Tunnin käyntiä, ja tietysti siinä menee noissa siirtelyissä menee hirveästi aikaa ja sitten käsin kun joutuu jonkun verran vielä laittelemaan noita puita tuonne säkkeihin. Ei ihan täytteen saa tehtyä tuolla luiskalla. Mä nyt lasken vielä 1, 2, 3, 4. Joo, 8 säkkiä siinä näyttäisi olevan. Vajaan tunnin käyntiajalla, niin on kyllä aika joutuisa kone.